Saara. Tania. Moi. Onko sulla lapsia? Ei. Saara, ota nosta vähän. Nyt sun. Nosta vielä. Miksi tää on niin vaikeeta? Adoptio on myös hyvä vaihtoehto. En mä halua. Mitäs teillä Toukon kanssa se? Näköhän äiti on kertonut. Ja mun miehuuden ei tarvi olla kiinni siitä, saaks mä sut paksuks vai moi. En. Moi! Kuka sä oot? Matti.